aamun lumi-infernosta selvittiin Helsinkiin ja nyt päästiin jo takaskin sieltä tänne kotikaupungin kamaralle. Tämän päivän tämmönen kuumottavin juttu oli sit tällainen testausaiheinen workshop tai enemmänkin ehkä keskustelutilaisuus, mihin liittyy pieni Q&A ja sitten keskusteltiin siitä, mitä nopea ohjelmistotestaus on ja kuinka lähestyä tätä. Moi, mun nimi on Antti. Moi. Hyvä. Antakaa sinne ylävitoinen tuohon naapurille. Sitä vaan ottaa sitten tiski yli kanssa. Yes. Noin. Onks tää nyt näköisä? Hyvä. Mikäs sulla oli käsi pystyssä? Mikä on elämän tarkoitus? Oi. Justiin kuuntelin Linnunradan käsikirjan liftareille tätä Hitchhiker's Guide to Galaxyä. Niin Yle Areenasta löytyy semmonen kuunnelma. Aivan briljantti äänenäytetty kuunnelma. Tiettekö mikä se siellä on? 42. Totta, mä palen tähän. Ihan varmuuden vuoksi, ettei unohu mistä lähdettiin liikkeelle. Mä esimerkiksi on käynyt nää ISTQB-sertifikaattijuttuja. Ja siellähän on aika hyvät tämmöset niinkö sanastot jo olemassa. Eikö tälle ole siellä? Sieltä löytyy aika hyvä määrittely. Niin me ei välttämättä ole mielekästä ylikirjoittaa sitä tänään. Mutta se mitä mä oon huomannut, niin olipa kysymyksessä joukko ISTQB-sertifikaatin omaavia testaajia tai joukko saman testaa kurssin käyneitä ihmisiä, niin vaikka kysymys olisi jo valmiiksi samalla tavalla ajattelemista ihmisistä, kun ne tulee seuraavaan projektipalaveriin tai miittiin keskustelemaan metriikoista tai testaustuloksista, niin lähes poikkeuksetta on tilanne, missä paras tulos syntyy silloin, kun me siinä palaverin aikana muistetaan keskustella työskentelymääritelmästä. Mistä me tällä hetkellä puhutaan. Siksi mä alusin tämän keskustelun tänäänkin siitä, että mitä se tutkiva testaus tuo mieleen sulle, koska se mitä se tuo mulle mieleen on ihan eri asia kuin sulle. Ja toi on ihan vastaava. Joo, eli sovi työskentelyn määritelmistä aina siinä hetkessä kun ollaan, koska se toinen ihminen tuskin ajattelee siitä samalla tavalla kuin sä. Tässä on niin kuin vähän se elämän tarkoituskysymys. Mitä on ohjelmistotestaus? Joo, mitä se ohjelmistotestaus on? Nopeasti tässä kerron tämmösen kun joskus, kun mä oon kirjoittanut 10 vuotta blogia, ohjelmistotestaus.fi blogia suomeksi, ja on onnettoman vähän kirjoittunut viime aikoina sitä, kun mä oon innostunut englanniksi kirjoittamaan, ja sitä ei voi oikein semmoisen ohjelmistotestaus.fi-nimiseen blogiin kirjoittaa enkkua, ainakaan mun mielestä. Mutta en tiedä, joku muu saattaisi ehkä hyväksyäkin sen, mä oon kirjoittunut mediumiin. Ja sitten joskus pulma keksii niin kuin idea sitä, mistä mä kirjoittaisin seuraavaksi. Ja mulla on ystävä sitten Ville. Ville sitten sanoi, että ei Antti, että hän hoksasi tämmöisen hauska jutun, että kun meilläkin on tämmöinen firman blogi pitää kirjoittaa, että kun menet sinne Kuoraan ja Kuorasta, kuora.com, niin Kuorasta etit semmoisia kysymyksiä, mitkä liittyy tuohon sun toimialaan, niin kyllä alkaa tulla ideoita. Mä menin Kuoraan sitten kuora.comissa ja sieltä sitten katsoin niin software testing hakusanalla, niin ensimmäisenä tuli kysymys, että mitä on ohjelmistotestaus? Sitten mä ajattelin, että jes, tähän mä alan kirjoittaa nyt vastausta. Tämä on hyvä, nyt tästä tulee inspiroiva juttu. Sitten oli semmoinen hetki, että löi ihan tyhjä. Ei niinku tullut mitään päähän sitä, mutta mitä mä voin tähän kirjoittaa niin jotenkin musta viisasta. Ja sit mulla on tämmönen, että sitten mä alan niinku viivyttelemään ja aikailemaan mun ratkaisujeni kanssa, niin sitten mä lähden siihen alakerran kahville, mutta siellä se vastaus varmasti tulee. Ei tullut. Mä lähden kävelylle, ei tullut sielläkään. Sitten mä lähden ajamaan autolla, koska mun piti mennä palaveriin ja sitten yhtäkkiä mä keksin Wikipedia. Sieltä löytyy määritelmä. Ja mä sit ajoin siihen kurvasin tien sivuun ja lähden katsoa Wikipediasta, että tässä se on se vastaus nyt. Mitä on ohjelmistotestaus? Ja voi, siis mä en nyt pysty sitä enää sanasta sanaa tässä, niin kuin, tässä vaiheessa toistamaan, koska se oli niin vaikeasti sanottu. Mutta siinä sanottiin jotenkin tällä tavalla, että ohjelmistotestaus on tämmöinen niin kuin evaluoiva prosessi, jossa tuotetaan informaatiota sidosryhmille testattavan kohteen laadusta. Löi kyllä niin tyhjää siinä kohdassa, kun mä lukkiin sen, että se koko loppuartikkeli meni ihan niinku harakolle. Tietenkin kun tulee semmoinen tilanne, että jos joku esimerkiksi esittelee johtoryhmän keksimä uuden firman strategiaa, tämmöisen dokumentin strategiaa puhutaan semmoisesta, lyö tyhjää. Aina kun aletaan jossakin testausstrategia on tämmöinen otsikko, mikä mä oon huomannut liian monesti palaverissa, kun puhutaan sanasta. Strategia sanotaan niinku sanana. Tulee semmoinen näytön säästää ihmisellä enää naamalle. Ja sitten alkaa ajatus harhailla. Sama koskee monesti testausprosessi, on mun mielestä samanlainen sana prosessista, kun puhutaan, niin sitten tulee monella semmoinen näytönsäätö. Niin tässä määritelmässä ohjelmistotestauksessa tuli sama ongelma. Niin mitä on ohjelmistotestaus
Ja jos me katsoin tähän yhteen lauseeseen, oli tiivistetty niin monta näytönsäästäjä sanoa ainakin meitsille, että mun keskittyminen herpaantui. Mä olen miettinyt, että mitä jos sen purkaa osiin, tämän määritelmän. No siellä on ensinnäkin tämä, että siellä on informaation tuottaminen. On testauksen tarkoitus. Mitä se informaatio sitten on? Tää onkin se kysymys. I don't know. Mitä se on sulle? Mä en testaajana pysty tuottamaan sua palvelevaa tietoa. Semmosta, että mä pystyn kyllä testaajana tekemään semmoista, niin kuin tuottamaan semmoista informaatiota, mitä mä niin kuin kuvittelen, että tässä nyt tarvitaan. Ja kun mä siihen hommaan ryhdyn, seuraava kysymys, että miksi sen pitäisi kiinnostaa sua, sen mun tuottamien työn tulosta? Eikö? Miksi sen pitäisi kiinnostaa sua? Jos ajatellaan, että se olisi mun product owner tai se olisi meidän johtoryhmä tai joku. Miksi sen pitäisi kiinnostaa niitä? Mä tulin siihen tulokseen, että jos mä tuotan tuloksia mun työstäni, informaatiota, on ne bugilöydöksiä, tieto sitten toimiikse, tai mitä se sitten ikinä onkaan, näin se toimii, sekinhän voi olla tieto. Eikö? Se toimii noin! Siisti! Uusi feature! Niin miksi sen pitäisi kiinnostaa jotakin toista? Jos mä tuotan tuloksia, mitkä ei kiinnosta muita, eli minkä niin kuin työn tulosten äärellä kenenkään viisari ei värähä, tälleen kansankielellä sanottu. Jos mä tuotan tuloksia, minkä äärellä kenenkään viisari ei värähä, niin onko niillä työn tuloksilla mitään arvoa? Niin ei oo. Mun mielestä ei ainakaan oo. Voi ne olla arvokkaita jollekin joskus myöhemmin, mutta just nyt sille tuntuu, että kukaan ei ole valmis muuttamaan toimintaa, päätöksiä tai ajattelua työn tulosten perusteella. Eli miksi mun työn tulosten pitäisi kiinnostaa jotain toista? Ja tässä tulee mun mielestä tämmösen kaiken testaustyön ensimmäinen oivallus. Semmoinen perimmäinen oivallus. Oletteko te valmiina? Joo, nyt saa nyökytellä. Joo, nyökytäkö vai? Joo, hyvä. Nyökytelikö säkin jo? Hyvä! No niin. Mitä? Meni henkeä kovasti jännittää. Yes. Nyt se tulee. Tää on vaikea, tää on tosi vaikea lause. Mut nyt se tulee täältä suusta kuitenkin. Niin mun työn tulokset, mä koitan sen muotoilla sellaiseksi lauseeksi, niin pystyn sanoa sen yhdessä lauseessa koko jutun. Niin mun työn tulokset ei voi olla sulle kiinnostavia ennen kuin mä oon ollut kiinnostunut siitä, mitä sua kiinnostaa. Eikö? Niin mun työn tulokset ei voi olla kiinnostavia sulle ennen kuin mä oon ollut kiinnostunut siitä, mikä sua kiinnostaa. Tämä mä oon huomannut, että jää hirveän usein testaus ihmisillä hoitamatta.